Joo, no niin, oikein hyvä joulupäivää, joulupäivää. 25. joulukuuta ja lunta alkoi satelemaan. Niin, tai siis Tapani, korjaan. Nythän on Tapanin päivä. Eilen oli joulupäivä, siis 26. päivä joulukuuta lunta satelee. Olisi voinut sadella nyt vähän aikaisemmin. Mutta täytyy tääkin nyt taltioida. Kerran 26. päivä joulukuuta. Sataa lunta. Joo. Oikein mukavaa. Mukavaa, mukavaa. Ja Malmin lentokentän asioita edelleen pyöritellään. Juu, niin se vaan menee. Niin se vaan menee, että se asio vaan patkuu paikalla, ei sille voi mitään. Ja mummin talo on edelleen pystyssä. Joo. Näin se on. Täytyy nyt kuvata vielä näitäkin, koska en mä tiedä, nää ei kyllä oo. Tulevaisuudessa ei varmaan enää oo pystyssä nääkään talot. Mitä täällä on. Kuvataan nyt tähän videoon. Muistoksi sitten, koska kyllähän nää täältä lähtee lähitulevaisuudessa ihan varmasti pois. Mutta joo, hyvää Tapanin päivää vaan kaikille. Ja muistakaa tänään U20 alkaa, Suomi-Ruotsi. Muistakaa seurata kisoja. Oikein hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin.